Oikein mahtavaa päivää taas teille kaikille. Joo, Big Band Niemiskäällä. Pelataan täällä. Ei! Maasika! Joo. Ja maasika! Suomicraftissa. Ja mennään GM0 ja vedetään potionit sinne masuun ja kaikkea. Vähän. Ääni kuuluu huonosti. Tietenkin. No mut lähdetäänkö? Wow, big. No, Mitä uskon? siitä selvittiin. Osuin. Jee, kiva. Nyt kaikilla on kiva. Ja Maasaki tuli taas kiusaamaan. En tykkää Maasakista yhtään. Ei syöttää muistetaan myrkkyä. Ei vitsi, lähdetään pois, koska... Tai ei lähdetä pois, mutta siis lähdetään vähän kauemmas, koska tää myrkky saa meidät, jos me ei olla syöty... Ei, mä saan tän deemosen. Elpymishienoa juttu, niin se myrkky tappaa meidät. Tai no, melkein. Mä vihaan noitten potioneita. Deemonen oli yksi heltti. Mä tykkään myös Mä potioneista. sain tapettua deemosen. Joo, mä tapan tätä onskuu. Potion jonne. Joo. Huolta. Tää vessaharja ei oo mikään niinku maailman tehokkain ase. Tää sit lagaa vähän alussa tää. Mut onsku hakkaa mua potioneilla. Hyvä. Otettu. Onsku pitää tappaa. Ei se pärjää ilman Maasakia. Mä oon kyllä nubea äijä. Niin, on Maasakin kanssa tiimi. Heti kun Vispiä Niemistä on paikoin, kaikki lähtee karkuun. Ja vessaharjakin tulee. Tää mun lapi on niin OP. Kuikin mikä voi olla. Se pakenee. Pitäisikö vetää tätä nopeutta naamaan? Ja mulla on Minecraftista taas alkanut toimia äänet. Ne on ollut pitkä silleen, että ne ei toimi. Ok. Tää on sku pakenee mua. Mulla on siihen kun talot pitäisi käyttää TNTtä siihen taloon joku päivä, mutta ei nyt. Se on lovilla. Ja juoksee kohti vettä. Ei edes juokse. Juokseehan. Mä en tykkää vedestä. GM1. Oikeesti. Mitä vetsi? Ihmeellinen lagi. Miksi mä ottaisin sitä nopeasti? Servulagi. Minne sä katosit? Meni spawnille. Ko? Voi enää näitä juomia. Mitäs sä siellä? En mä tiedä. Mä vähän sanon, että tule pois sieltä. Oikeesti täällä lagaa. Joo, mikäs tää on? Ei, mä kuolen. Missä sä kuoletaan siellä? Lopeta se kuoleminen. Täällä on Maasaki taas. Maasak, Nalle ja Onsku. Wow. En tykkää Maasak Nalleista enkä Onskuista. Venet. Aha. Voit sä hetken auto. Mä kuolen. Pitää vetää kotia niin. Et kuole. Oikeesti tää servu lagaa. Niin lagaa. Tää lagaa ihan liikaa. Lopettaisin silläkin. Tää pysty syömään sulle sieniä, niin lagaa niin paljon. Ei, miksi mä oon 3 HP? Kertokaa mulle. Auttakaa mua.
tuntuu, että noi kaksi on häkkäreitä. Heti epäilymä oikein. Lag is real. Mulla on ehkä vähän huono ase tässä tämmönen lapio. If you see. Ei minä meni. Hää? Mitä hää? Servo lagaa ihan hirveästi. Ei oo kivaa, kun Masaknalle hyökkään. Ei oo kivaa, kun servo lagaa ja Masaknalle hyökkää. Minä Masaknalle katos? Tossa on joku onsku. Nää on tiiminä Masaknallet ja onskut. Tiesit sä? Siis mitä? Nää on tiimi. Mm. Ja miksi pannilla voi rikkoa blokkeja? What? Tää on vasta peruslagia. Joo. Sä... Ei tää on laki, koska tästä saa ne blokit sitten. Vois räjättää mä TNT. Koko spawni palaseks vaan. En oo pitäisikö mun pitää jotain potia, niin pitää. Onsku Pitää die. juoda potionia aina, koska on niin Oikeesti. nälkä. Mä haluan paistia. Ei mä kuolen. Etkä kuole mihinkään. Vitsi toi onsku taitaa käyttää kill-aukaa. Lyö niin hirveän kaukaa. Musta on tullut haimi poika. Jee. Poika. Noniin. Masakki tulee ja menee. Alas menee Masakki. Masaknalle. Miksi Masaknalle ei oo miekkaa? Heittikö se jonnekin? Hakataan Masaknalle. Takai. Onko sulla sitä speedpotia niin? Ota, nappa. Missä? Menisin tippuu jonnekin ihan tommosen koloon. Näet niitä vielä. Masaknalle tulee tuottaa. Joo, mä tulin. Onko siitä se miakka vielä tallessa? On. Ei se pääkä jää mulle. Ihan lovilla koko ajan. Täällä ei oo kivaa. Lagaa. Oh. Mene kuoppaan. Siis. Ei. Hei, auta nyt vähän. Mun pitäis saada potioni. Auta. Puol HP, auta. Ei vitsi, mä kuolin. Mä hakkaan Deemosa. Mä tuun flylla kattele, tai GM1 kattele sun aina yksi ottaa uusia kamoja. Lopetetaan sitten vaikka. Mulla ei vaan enää näitä potioneja. Joo, lopetetaan sitten kun se kuoli. Joo, tai sitten tää kuolee. Mä tää on kyllä varma kuolema, mulla ei enää mitään. Ihan sama. Ja otan sitten loppuun. Musta tuntuu, että on ollut häkki, koska hei, me oltiin äsken 2v1. No, ei mulla ois noita Ja sillä ei oo vippiä, tiiätsä? Niin, miten sillä voi olla noi OP-kamar? Nyt mä Musta tuntuu, että se häkkää. Mä etin sua. Joo, mä kuolin. Joo, mutta tää jakso oli tässä ja nähdään sitten Ensi ensi kerralla. Morjens.